ollaan lähdetty. Eilen lähdettiin hakemaan kilpa-autoa. Dodi! Saatiin eilen siis illalla viestiä, että Bemari on valmis. Tai siis toi Matias Lindelli, kun ne on sitä meille tehnyt, niin siinä on vielä muutamia juttuja, mitä pitää vähän parannella ja tehdä. Niin käytiin siis eilen illalla, lähdettiin ajaa Seinäjokea kohti. Otettiin auto kyytiin ja nyt käydään Hyvinkäällä vähän kattoo autoa, millainen se on. Se voi olla hyvinkin erilainen ajaa noilla setupeilla, mitä siellä nyt on. Siellä on vanokset molemmat käytössä, siellä on laitettu paukut ja tehomäärät on eri, että 700 heppaa ja 800 newtonia. Mut joo, me lähdetään kuule harrastelemaan taas. 3 tunnin yöunilla. Ne on ihan innoissaan, tykkää tästä. Ovi kiinni ja vetoja. Juu. Tehdään huollot autoon ja tsekataan penkit oikeaan ajoasentoon, koska ne ei ole samassa. Ja sitten katsotaan, päästäänkö kokeilemaan. Tää pitää kyllä varmaan peräpää nostaa ylöspäin. Mä en näe. Joo, se on varmaan ollut tuolla ylimmällä. Onko? Tää mun hameen kanssa, niin mun varmaan pitää laittaa ajopuku päällä, koska tän kanssa tää hei. Hoppilaa. Hienosti. No niin, me ollaan saatu meidän kilpa-auto tänne Hyvinkäälle. Menisin sanoa Lapualle, kun me ollaan siellä vaan ajeltu tällä. Me ei olla muualla ajettu tällä kuin itse asiassa Lapualla. Niin Hyvinkäällä. Katsotaan. Tässä on pientä hommaa ennen kuin sillä pääsee radalle, niin tehdään ne alta pois ja sitten lähdetään kokeilemaan uutta moottoria. Heissan. Säädetään penkki uudestaan, kun tätä on muut herrat ajellut, niin penkissä siis niin muun kokoiseksi penkki. Mitä tapahtuu? Joo. Laitan tämmöstä liinaa tänne. Kuormaliinaa. Liinallakin downtime ettei se irtoisi. Joo, jep. Niin sä ajattelet laittaa kiinni. Joo. Niin sä laitat kiinni. Laitan tuohon vanteeseen. Se voi tosta putkauttaa. Hyvä tulloo, hei. Onks kivaa, kun ei tarvii vaan ajaa? Joo. No oishan se. Niin. En mä tiedä kumpi on kiveen pitää vaiettaa järjestelmällä. Mulla on hyvät tämmöiset remppavaatteetkin. Meillä tuli aika äkkinäinen lähtö eilen. Oltiin siis täällä Hyvinkäällä ja sitten me saatiin viesti illalla, että auto on ready. Niin siis lähdettiin vaan ajelemaan Seinäjoelle. 12 ei yöllä me lähdettiin. Joo, me käytiin Antonille grillaa, mutta ei käyty kotona kuitenkaan niinku mitään vaihtovaatteita tai muuta hakee, niin tässä me olemme. Joo, tämmöstä on. Mulla on kyllä ajopuku, onneksi. Koska eilen oli tarkoitus ajaa Samin autolla, mutta Tänään? No joo, eka oli tarkoitus eilen, mutta sitten mä tulin eilen tänne ja sitten Sami sanoi, että saat ajaa huomenna koko päivän sillä yksin. Sitten mä olin, että cool, että mä ajan sit huomenna, eli tänään. Eli en ajanut eilen, mutta sitten kun mä sain sen viestin, että on oma auto, niin ei nyt ajeta sit Samin autolla. Ihan vaan muuten vaan olisin käynyt
pörräyttelee Nissanilla, kun viimeksi mä sain sen yhden lajitteluvedon, niin olisi vähän kokeillut, miltä se oikeesti tuntuu. Kun se meni vähän miten se meni. Siinä on siis ohjauksessa itse asiassa. Ohjausteosta oli päällä. Joo, se oli päällä, mutta siinä ohjauksessa on vikaa. Et se on kuulemma sellainen ihan jäykäksi. Niin täällä Eli ei ongelma. ollut kuskivika. Thank God. Mutta joo. Sillä mä sanoin kanssa, että mä en välttämättä halua ajaa, koska mulla ei oo. Mä en jaksa kääntää sitä rattia. Joo. No. Vedetään tää kiinni. Öljyt koneeseen. Sitten hyppäät sinne penkkiin. Määräaikaishuoltaja. Tulee vettä. Penkki mulle sopivaksi. Tulee vettä. Shit. Vitsiläinen. Nyt äkkiä toimitaan. Onneksi meillä on yksi sateenvarjo. Alright. Noniin. Hienosti tiimipeli. Noniin, moikka! Uudestaan. Tosi hankala. Siis ei muuten, mutta se puolikuiva. Kyllä se hyvältä siis silleen tuntuu. Nyt oli eka märän ajon treenit. Niin. Toimi. Joo. Toi ohjaus on tosi erilainen kuin toiset autot, mitä mä oon ajanut märällä. Niin se on niinku hirveesti pitää ohjailla. Kuuluu asiaan. Kabinen full med händer. Hä? Kabinen full med händer. Just näin, mitä ikinä tarkoittaakaan. Nyt sit vielä autossa on kuuma. Mitä hittoa? Se on varmaan tää puppu vaan. Herra, jälkeen. Meillä on täällä 4-6 gang. Gang. Uusi ajopuku ja elämä hymyilee. No niin, meille tuli tämmönen extempore treenipäivä tänään. Me ollaan saatu auto hei valmiiksi. Siitä kuuluu suuri
kiitos Halliksi Jussille, mikä löytyykin tuolta. Eli suurkiitos Halliksi Jussille. Se hommas meille kaverin, keltä pystyttiin ostaa moottori, eli Matias Lindeliltä. Ja Matias Lindel on siellä heillä sitten säätänyt ja tehnyt tuosta autosta taas toimivan. Niin siitä heille kaikille isot kiitokset. Ja sekä meitä on myös auttanut meidän fanit, ketä on ostanut kattonimiä. Me ei olla vielä keretty niitä laittaa, koska tässä on ollut vähän tilanteita, niin ollaan laittamassa niitä kattonimiä vielä tohon noin. Me saatiin eilen illalla viestiä, että auto on ready, niin se oli siellä Kokkolassa niin autotarvikkeelta. Kaveri lähti hakemaan sitä Kokkolasta, vei Seinäjoelle. Me lähdettiin 11:30 aikaa yöllä sitten hakee autoa. Tehtiin pieni pitstoppi mummilla, nukuttiin siitä muutama tunti. Aamulla Seinäjoelle kamat ja auto kyytiin ja sitten Hyvinkäälle. Tässä oli pientä tekemistä vielä, että saatiin se sillain ajokuntoon tai että on turvallista ajaa. Niin päästiin sitten muutamaksi tunniksi treenaa. Ajettiin märällä, puolikuivalla ja kuivalla. Meillä oli vajaa 2 tuntia aikaa tossa, niin saatiin vähän tuntumaa. Mutta siis auto tuntui hyvältä ja on taas kiva olla takaisin oman auton ratissa. Niin viikon päästä kisat Hyvinkäällä. Niin nähdään siellä. Ja kiitos! Jos haluatte ostaa tekin muut kattonimiä, niin niitä voi ostaa meiltä. Mä laitan tähän varmaan sen, ehkä jos mä osaan käytännössä tai jonnekin tänne tai näin, niin voi ostaa kattonimiä. Se auttaa meitä tässä, koska on budjettia palannut tässä kaudessa, sanotaan näin, että kaikki teidän apu, mitä te, ketä ostatte kattonimiä, niin on tullut tarpeeseen. Kiitos siitä. Ja kiitos Halliksi Jussi, Matias Lindel ja Rengasti ja Autotarvike ja kaikki muut meidän sponsorit, ketä on matkassa mukana. Niin pystytään vielä jatkaa, koska meidän kausi olisi mahdollisesti loppunut Lapualle. Niin täällä me vielä ollaan ja ajetaan loppukausi. Pidetään hauska ja tulkaa kattoo. Ensi viikolla nähdään. Wow. Tervetuloa meidän kanavalle. Tänne. Mikä tää on? On Season Jutta Haverinen Racing autotalli meininkejä täällä. Niin katsotaan, mitä me täällä puuhastelemme. Nyt me voidaan tehdä autotalli-videoitakin, koska auto on täällä meillä. Koska se on ollut tähän asti aina ihan jossain muualla. Se on itse asiassa ollut Arinkihallilla, käynyt PK-seudulla ja sitten se on ollut siellä Seinäjoella, Rengasti ja Autotarvikkeella. Sitten se on ollut Kokkolassa, Matias Lindelin hallilla. Mut nytten auto on tullut niin sanotusti kotiin. En tiedä mikä se oikea koti on, mutta meidän puolelta se on nyt kotona. Niin tulee pientä tämmöstä tallivideon tynkääkin. Tää pientä tuuninkia täällä. Huomenna on lähtö Hyvinkäälle. Me saatiin tää auto sunnuntaina. Joo. Näin. Tuo on tyhmä, kun mä kuvaan näin ja puhun. Niin. Me saatiin autot sunnuntaina tänne meille PK-seudulle. Niin tässä on semmoista pientä tekemistä. Pyritään siihen, että ei lämmöt nousis, koska toi kontti on sillain, että se ilma ei mene suoraan tuonne jäähäriin, vaan ne pääsee sieltä ohitte, milloin se ei saa sitä kunnon oikeata hyötyä. Niin sitä tässä duunaillaan ja sitten kun käytiin vähän ajelemassa, niin tsekataan öljyn suodatin, että kaikki näyttää hyvältä ja sitten vähän letkuja ja johtoja ollaan vedetty paremmin tonne
säädetty ratti mulle oikeaan asentoon, koska silläkin mä oon ajellut vähän niin kuin, että se on ollut liian korkealla. Ja nyt Hyvinkäällä, kun oli sadekkeli, niin se jotenkin häiritsi ihan hirveesti. Ja semmoista pientä säätöä. Mikä se on? Pieni säätö. Pieni säätöä tässä duunaillaan, niin sitten me päästään viikonloppuna nauttimaan kisoista. Mut joo, semmoista. Eikö? Mä näin, kun toi Makkonen Motorsportin Eero teki tätä viimeksi. Se teki sen puukolla ja se puukotti itteensä, joten se on liian vaarallista. Varsinkin Eero. Se oli Eero. Mistä sä tiesit, että se oli Eero? No sä sanoitko sen? Ai sanoinko mä sen nimen? Sanoit. Tää näkyy videolla, mun pitää tarkistaa. Mun mielestä mä en sanonut. Sanoit. Okei. No mutta nämä sakset on vähän ehkä turvallisemmat. Kyllä mä saan. Tarkistetaan miltä tää öljysuodatin näyttää. Niin tuon 2 tunnin ajon jälkeen. Onko se puhdas? Vaiko ei? Tää tiukkaa. Ihan puhtaat öljy. Me käytetään Rajoitin. Me käytetään vaan parasta öljyä, eli mikä on paras öljy? Mannoilija. Huopahassu ja vilttitossu. Kyllä lähtee meinaa. No niin. Jännittävää. Ei oo mitään. Ihan puhdasta. Wow. Näyttää hienolta. Haluatko sä koskettaa mua? Siis tätä, ei mua. Ei! Pistetään reikiä piiloon. Jossain videossa joku kommentoi, että miten mä näen täältä dashboardin alta mitään. Koska nyt mun puhelin on silmäkorkeudella. Joo. Tallilla tapahtuu. Katsotaan. Meillä on uusi taustakuva vaihdettu. Se oli hieno. Okei. Ja, suunnattiin, voiko sen sanoa suunnattiin, ratti mulle nyt vähän paremmaksi. Joku meni mun pyllyyn. Se oli vain vyö. Ei hätää. Valitatko? En tykkään. No joo, me säädettiin rattia vähän alemmas, koska se oli tyyli täällä. Nyt se on niinku tässä. Nyt se on ihan hyvä. Tai sen näkee sitten. Oliko se hyvä? Kerron tästä sitten sunnuntain jälkeen. Jos jokin menee pilalle, niin ratti ei ollut hyvä. Mutta joo. Cool! Me ollaan nyt tää saatu. Sitten tehdään jotain muuta järkevää. Onneksi on tarpeeksi aikaa. Joo, meillä on tää ilta vaan. Tänään illalla. Me myös mietittiin, että me tehtäis mulle ikkunat, koska on luvattu sadetta. Ja sieltä lentää tosi paljon kaikkea sisälle. It's no good. Vaikka tykkäisin, että minulla olisi ikkunat. Niin me ehkä katsotaan nyt, mitä me tässä ajassa. Siis suurin ongelma on, että mä pääsen aina 6 jälkeen töistä.
JDM Outlet. Kaikki tulee aina ostaa autoja silloin just kun mä oon pääsemässä töistä, mutta hyvä, että tuutte ja tulkaakin ostaa autoja ja mä saan rahaa. Mut sit mulla aina venähtää sillain, että kun kaikki nämä Motonetit ja Biltematit kaikki menee kiinni, niin me ei keretä ostaa ikinä mitään ja sitten hommat tössää siihen, kun ei ole mennyt nyt. Eilenkin meni käteen sen takia, me ei saatu hommia, koska puuttuu vaan asioita ja mikä ei ole auki. Noin 6 jälkeen auki. Niin, mutta kun mä pääsen niin myöhään. Onks Motonetti 9 tänne kiinni? Ei mennyt, 8. Mistä lähtien? En mä tiedä. Mekin mentiin sinne. Mä menin siihen oveen ja ovi ei auennut. Ja siinä on kyltti, että se on 8. Ja kaikki on 8. Ei ollut 9. Aiemmin ollut 9. Ja me laskettiin sen varaan, että ne on 9 auki. Kun me luultiin ja sitten me ei saatukaan niitä tarpeita, mitä me oltais tarvittu. Ja sitten eiliset jutut jäi sen takia tekemättä. Mut joo. Ja nyt taas meidän olisi pitänyt ostaa lisää ikkuna-ainetta. Pleksiä. Mutta se, mistä me ostamme sen, niin sekin on kiinni. Eli me ei saada sitä lisää. Me ostettiin vähän liian vähän. Silleen niin kuin tämän verran. Muutaman sentin liian vähän, se ei riittänyt. Niin. No, toisella puolella on ikkuna nyt aina. Ehkä, jos me se saadaan nyt kiinnitettyä. Mutta any case, jatketaan. Noin. Me muuten viimeksi... Ding, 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 ding. Me saatiin muuten viimeksi säädettyä vähän alustaa itse asiassa, koska me ollaan aina sanottu, että se on pehmimmillä ja diibadaa, mutta sitten me huomattiin, että se pomppii niin paljon. Tehtiin muita säätöjä. Ja nyt se oli Hyvinkäällä, se oli aika hyvä. Mitä täällä tapahtuu? Bring it in, bring it in, bring it in. Tässä tosiaan, kato, ilma pääsee tuolta vaan huitelee jonnekin. Niin pitää suojata, että ilma ei tule tästä läpi. Tää on niinku paha kohta toinen. Kyllä. Olisiko se olisi ollut ehkä vähän helpompaa, jos me oltais otettu tää pois? Mä mietin sitä eilen ihan samaa, mutta mä menin kyllä ihan näppärästi tänne. Juu. Turha tehdä helpomman kautta, jos voi tehdä vaikeamman kautta. Mistä mä oon ottanut eilen kiinni? Mä oon itse asiassa ollut tässä. Mä en tiedä yhtään miten mä... Tää voidaan, me ollaan myös... Aika nousee! Oho. Varo. Joo, koteloidaan toista puolta. Kuku. Näin, täällä taas. Eilen oli sama homma. Tossa on nyt noin. Yeah! Aletaan hommia. Puhelimet pois ja sit kohta valmista ja sit me ajetaankin kohta kilpaa. Joo. Yeah. Heippa! Whatever. Tässä videolla ei näy ollenkaan noi pleksit. Ei. Tossa näkyy kun sä oot tallonut sitä niin paljon. Nyt tois. Sun pitää ottaa ryhmää, että täällä me painetaan kello 1. Jep. Kello on 1 yöllä ja täällä me painetaan.
vai loppuu aika, niin tästä tulee mitä tulee. Nyt ilma menee. Shum. Joo, Aikaisemmin se meni. Tää on sit vaan patentti, tää ei jää tämmöiseksi, tää on vaan nyt, kun ei ollut aikaa. Silleen vaan, että selviydytään. Joo, ei tule ongelmia. Siis jos tää tulee YouTubeen, niin mun mielestä jotkut sanoo, että se on jees, kun kaikki on niin pro-tyyppejä, niin kun ei osaa tehdä niin hienosti, niin me ollaan just päinvastoin. Mä en tiedä, tästä ei kyllä kannata ottaa mallia, mutta ei kaikki ole ihan pro. Mut joo, me harjoitellaan. No ei, me tiedetään kyllä miten me tullaan tekemään kaikki toisin, mutta mennään nyt tällä. Kisoihin ootas nyt. Auto pitää olla trailerilla. Auto pitää olla Hyvinkäällä vajaa vuorokauden päästä. Joo. Mulla tulee olemaan niskat kipeät, koska mä en oo saanut mun niskoja suoraksi. Monta tuntia mä oon ollut täällä? Aika Tässä kello on varmaan 1, niin 3 tuntia ehkä. Joo. Ei ollut ihan mitään helpointa pleksiä työstään toi. Me on lämmitetty 2 tuntia, että me saadaan. Tai pelkästään lämmitys. Kaikki muut leikkaukset ynnä muut. Sanotaan, että aivan perseestä. Nopeammin ois päässyt, kun ois vaan heivannut pois tän ja mennyt kauppaan ostaa uutta oikeeta ja polvella taivuttaa. Joo, mutta nyt tehtiin taas vaikeamman kautta. Turha tehdä helposti, jos voi tehdä vaikeasti. Joo, me niin tykätään hengaa täällä autotallissa. Joo. Kroppa ei enää liiku. Vitsi. Mitä helkuttia. Mitä helvettiä. Mä pääsen pois. Oot nyt jumissa. Mä taidan jäädä tänne. Jäät sinne nukkumaan, niin oot valmiina huomenna. Ai vitsi. Ai! Mulla tulee hiki. Nui vai? Monta tuntia mä olin tuolla kolossa. Ai vitsi. Nyt kyllä tarvii jotenkin. Tarvit sä pitää musta. Pysyköhän pystyssä. Siis vitsi. 30 vuotta lisää ikää. Skyyryssä varmaan 3 tuntia. Joo. Mun jalat on ihan semmoista. Valmista. Kello on yli 1. Paljon se on? 1.21. Tai siis tää on valmis. Siis se on. Ehkä me nyt vähän siivoillaan ja mennään nukkumaan. Joo. Niin ja öljysuodatin oli ok. Kaikki on Öljysuodatin oli ok. ok. Ratti on tehty oikeaan kohtaan ajoa, se on hyvä. Peräkoteloitu. Peräkoteloitu. Siinäkin on. Siinä on pleksi ja siellä on pleksi. Juu. Ei tää oo ihan turha. Voi joka paikkaan nyt huutaa hoosianna. Varmaan pääsi ajaa kilpaa, kun aamulla herää, niin paikat niin kipeät. Joo, all Gucci. Huomen töitä ja sitten lähdetään. Minne me lähdetään? Me lähdetään Hyvinkäälle. Rovaniemelle. Häh? Ei mitään. Joo, mä vedän vielä sikatiesarit. Mä oon käyttänyt koko rulla. Siis mun jalat ei toimi, ne vaan tärisee. Siis ne on ihan... Mitä ihmettä? Paljon kello? Näytä paljon kello. 2.04. Joo. Mut joo. Viimeisiä juttuja. Vielä renkaat pitäis tsekkaa. On paineet ja pientä siivousta ja kohta nukkuu ja huomenna radalle. Kotiin suihkuun nukkumaan ja huomenna töihin. Yeah.